kaikki yleiset tilat, WC-tilat, käytävät, toimistohuoneet, neuvottelutilat, luentosali, kaikki tämmönen. 5 päivää viikossa ja työaika mulla on 3,5 tuntia. Työvalmentajahan on auttanut työssä, eli ihan alusta asti, että ollut mukana näissä työsopimuksissa ja sitten aina jos tarvii jossain työtehtävässä tukea, niin on paikalla ja niin kun auttaa johonkin uuteen työtehtävään tai sitten jos on jotain haasteellisia työtehtäviä, niin niissä on sitten mukana tarvittaessa. Sitten kun on semmoisia erikoistehtäviä, että on kerran kuussa, pitää katsoa, että jääkaappi on kunnossa, tietyt hyllyt pitää puhdistaa, niin ne on semmoisia, missä Erik toivoo, että työvalmentaja on mukana. Työvalmentaja alkoi olla sitä mieltä, että olisiko nyt niin kuin hyvä lähteä välillä opiskelemaan, jos pääsisi vähän eteenpäin. Sitten mentiin tuonne Keravalle työhön ja itsenäiseen elämään valmentava koulutus, joka kesti vuoden. Siitä jatkoin sitten Järvenpään Invalidiliiton koulutuskeskuksen sosiaali- ja terveysalan valmentavaa. Se kesti vuoden. Ja sitten siitä mä menin Keskuspuiston ammattiopistoon toimitilahuoltajakoulutukseen. Sen mä kävin 3 vuotta. Sitten työllistyin tänne Kehitysvammaliittoon. Työpäivä takanapäin, paikat hohtaa puhtaan ja tästä on hyvä lähteä jatkaa kotiinpäin.